Moikka moi, Veivovi tässä. Haluan näyttää yhden kikan tuosta Office-ohjelmiin liittämisestä, mitä harva tietää. Nimittäin tiesitkö, että sinne voi liittää sisältöä ilman muotoiluja myös näppäimistön pikapainikkeella? Katsotaanpa nopeasti. Esimerkiksi tästä minulla on Wikipedia auki ja käyn sieltä kopioimassa vähän sen tekstisisältöä. Nyt kun tämä sisältö on kopioitu, jos liitän sen suoraan vaan Wordiin, siinä tulee mukana kaikennäköistä roskaa. Mikäli haluan liittää sen ilman muotoiluja, tähän on toki tapa. Voin valita täältä Home eli aloitusvälineeltä liittämisnapista sen alaosan ja valita täältä tuon Text Only-vaihtoehdon. Ja saan tällä tavalla puhtaan tekstin. Mutta minä olen tietysti laiska, enkä haluaisi tarvita näpsutella ylimääräisiä. Haluan pikapainikkeella hoitaa koko homman ja tämä itse asiassa onnistuu pikapainikkeella. Kun haluat nimittäin liittää sisältöä ilman muotoilua pikanäppäimillä, toimin näin. Paina ensin Ctrl-V liittääksesi normaaliin tapaan. Sen jälkeen paina kaksi kertaa Ctrlia ja sitten T-kirjainta. Eli Ctrl-Ctrl-T. Ja näin käy. Erittäin helppoa. Ctrl-V, Ctrl-Ctrl-T. Kas näin. Tässä miten saat nopeasti liitettyä muotoilemattomana tekstin Wordiin, toimii tietysti myös Outlookissa sekä PowerPointissa ja Excelissä. Epove kiittää ja kuittaa.